Jan Mikael Järvinen kiekossa. Elorinne, nyt lähtee vauhtiin Mika Partanen. Partanen tulee, laukoo ja ai mikä ryöstö Tomi Karuselta. Nautittava torjunta lävähtää siitä, kun Partanen kiskaisee. Hyvä katko. Ja näin sitten lähtee Jasu. Kiekko tulee Ovitylle, Ovity haastaa vielä, on risty puolella ja yrittää uittaa. Ja maalin edustajana Arttu Luttinen. Kiekko johtaa 1-0, kun kapteeni Luttinen painaa luukulta kiekon sisään. 13:36 pelattu ottelun avauserää. Arttu Luttinen 1-0. Loistava. Nyt tulee Jan Mikael Järvinen. Järvisen jättö taustalle. Vielä Ilomäki ja saa tyhjästä maalista etukulmasta kiekon ohi. Ja kyllä siinä jonkinnäköinen apina gorilla tai konserttiflygeli painaa selässä, kun Ilomäki on 23 ottelua pelannut putkeen ilman maalia. Tappara selvittää jälleen yhden alivoiman tämän kevään pudotuspeleissä ja jatkaa. Sen jälkeen Laine. Nyt on Kuusela mukana. Laine laukoo itse ja Husso venyttää hanskalla vielä tuohon matalaan laukaukseen. Kuusela poimii edelleen kiekon itselleen, vetää pikku kikan siinä ja tulee maalin eteen itse ja yrittää uittaa kiekon, mutta Husso venyttää vielä patjan siihen tielle. Olipa hienoa suorittamista Kristian Kuuselalta, mutta vielä jää palkinto puuttumaan. Sitten ollaan Tappara-alueella. Luttinen pelaa paikan ja Kori Elkins painaa kiekon rysään. Tappara nukahtaa ja Kori Elkins nauttii takatolpalta 2-0. Kyllä tää on hienoa tää jääkiekko. Miettii tuossa Kuuselan loistosuorituksen jälkeen, kuin lähellä oli panna yksilönä tämän pelin tasoihin. Mutta ei mene kuin 10 sekuntia, niin se onkin toisessa päässä. Siitä kääntyy hyökkäys ja Tappara levittää. Nyt tulee Pekka Saravo. Saravolla tilaa ja laukaus lähtee. Ja siinä on irtokiekko, mutta ei onnistu. Ei onnistu Henrik Haapala irtokiekosta. Saravon loistava matala laukaus patjaan. Nyt ei pompi Tapparalla. Pomppiiko lisää? Kuusela laukaus ja Husson patjoissa kiekko. Se on vielä pelattavissa. Saravon peksi parempaa kuin seksi. Loistava laukaus. Todella hyvä, mutta näitkö miten Husso seurasi kiekkoa, hyppääkö tiikeri ja heti sen jälkeen taas tuosta Kuuselan lähes läpiajosta hyvä torjunta. Ja näin kääntää nopeasti Otto Rauhala. Kiekko jää kuitenkin keskialueelle. Ja nyt on Ramstedt tulossa. Ramstedt laukaa! 3-0! Näin se vain keskialueelta kääntyy. Pieni virhe. Ramstedt on jäänyt paikalle ja Ranne laulaa numerot 3-0. Kyllä oli hieno riisto ja heti sen jälkeen syöttö. Tietenkin vähän herää kysymys, että miten Ramstedt kuin kaukana tuolla pelin alla oli, mutta näköjään haisteli. Taipalus tulee laitaan. Siinä on iskun paikka. Ja siitä lähtee Jani Lajunen. Kahdella yhtä vastaan tulee Tappara. Lajunen laukoo itse. Husso torjuu kiekon eteen. Ja sitten on miestä maalin edustalla. IFK kääntää. Zaborski. Rangaistus on loppumassa. Zaborski tulee. Tappara on täysilukuinen. Laukaus. Ja Kori Elkins! Kori Elkins painaa 4-0. Ei ole ylivoimamaali, mutta tämä homma on Helsingissä viimeistään tällä maalilla taputeltu. Kyllä, Elkinsin toinen maali. Siinä oli Tapparalla taas paikka tuonne toiseen päätyyn, mutta Husso oli niin jäätävä. Sen jälkeen Robert Leino hyökkäys alueelle, haastaa, pelaa maalin eteen, siinä on seuraava ja kiekko on maalissa. Pitkällä Kauhala kauhaisee, Juuso Puustinen 5-0. On melkoista, voisiko sanoa jo melkoista rökitystä tällä hetkellä. Loistava esityö Robert Leinolta. IFK johtaa 5-0. Tuomisto kääntää, levitys toiselle puolelle, Puustinen viimeisimmä maalintekijä ja Robert Leino. Onpa melkoista konetuliaseen kalkatusta tällä hetkellä, kun tuntuu nyt siltä, että jokainen IFK lähettämä kiekko on pömpelissä. 6-0 Robert Leino. Ja summeri soittaa. Ottelu on päättynyt IFK 6-0 voittoon. Ville Husso pelaa finaalisarjan toisen nollapelin. Tämän pudotuspelikevään 4. nollapelin.